tuossa se kuntosali ikkuna, niin mennään siitä vaikka. Ylös. Mä katon nopeampina. Joo, ei oo ketään tuossa kuntosalihuoneessa. Ne on vaan vahvistanut tai pistänyt seinää. Just se barrikadit on ove. Kyllä parempi vaan meille. Itse mä menen ulos, mä katon ton droneella sitten, kun sä räjäytet vaan. Mä voin heittää tässä niin kyllä sen insert. Oikealla ei ketään, ei vasemmallakaan. Ei oo ketään siinä huoneessa, missä nyt... Ei oo ketään siinä hossuhuoneessa. Ja täällä vessassakaan ei oo ketään. Ei yhtään ketään. Otetaan vaan hossakin ja lähtekää vittu. Mä haluan... I got you. Secured. Tapoin joukko. Vähän mä oon kova. Millähän mä oikein? Hän on tuo. Hostage no longer. Missä vika? One op four remaining. Hyvi. Mä oon voin huonossa. Missä on? Se on sinä alla haa. Amen. Tekure. Mä menen mietikin, kun ei oo ketään. Pakko ole sä alakerrassa. 5 piste. Varo mä räjätän seinä tähän. Four last operator standing. Laita tohon taas. Ai sitten. Älä mene vielä, oota. Mennä. Tää on se täällä, jossa on. Helppoa. Op 4, last operator standing. Toisaalta sekin voi vaikuttaa, kun pelaan tätä TV:llä. Mä en edes näe niinku mitään. Joo. Älä siihen mene, kun tässä on ikkuna sun vasemman puolella. Mä katon tää ikkuna. Meppete on tuon. Mä siis on oikeel Black Baby. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted. Operator, last operator standing. You have entered an enemy-controlled area. Leave now. Op 4 eliminated. Mission successful. Biohazard container. Stop the hostiles from securing the container. Hostile disease securing the loop. 15 seconds. Hostile activity securing the container once the threat is neutralized. One disease securing the container. 10 seconds remaining. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Reload!
en tiedä mistä ammutti, mutta tuli aika paljon läpi. Siinä jossain tuolla alla. Five seconds. Stop securing the container. Joo. Down to one friendly.